tää nyt kuva hyvä. Eikä se nyt niin järkyttävää ole. Siellä on salaatti. Dopseft. Kauhukeikko. Tätä ei panna mihinkään julkisuuteen. Ei tietenkään. No niin, testimaistaja Marko. Voin maistaa. Ennen oli Faaralla kanssa tämmönen testisyö ja katsotaan, onko se myrkytetty, niin katsotaan, niin suu menee. Käykö kurkussa jo korina? Hyvä on. Hienoa, että maistuu. No niin. Satanen. Tää on tonni 800. Tonni 800. Mitä Mitä? 1,8 litranen. 110 kuutiotuumaa. Niin, se on kuutiotuuma. Huhhuh. Siis samanlainen kone kuin mun Almeerassa. Mitä ihmettä? Siinä on 6 vaihdetta ja hirveä vääntö. Yes! Parempi puoltaa yhteen hiileen, kun kärvistellä yksin. Kun puhallamme yhteen hiileen, ilmi liekkiin leimataan tuli hengellinen. Kun keskitymme Kristukseen, rakkaus Jumalan roihua leviää yli koko maan. Kun puhallamme yhteen hiileen, ilmi liekkiin leimataan tuli hengellinen. Kun keskitymme Kristukseen, rakkaus Jumalan roihua leviää yli koko maan. On meitä monenmoista hiihtäjää, joka lähtöön on kaikenlaista viilettäjää. Mutta ensisijaisen tärkeetä on käsittää, että ilman Jeesusta ei saada aikaan mitään. Sillä me ollaan ruumis ja Jeesus on pää. Jokaisella jäsenellä oma tehtävä. Ei tarvi soloartisteja bänditä, sillä hommat hoituu kun tehdään yhdessä. Pidetään yhtä suuntaa koko seurakunta. Seurataan Jeesusta, unohdetaan kaikki muu turha. On meillä kaikilla yksi yhteinen määränpää. Unohdetaan kaikki muu turha. On meillä kaikilla yksi yhteinen määränpää, jossa erimielisyydet ei kiinnosta vähäkään. Kun puhallamme yhteen hiileen, ilmi liekkiin leimataan tuli hengellinen. Kun keskitymme Kristukseen, rakkaus Jumalan roihua leviää yli koko maan. On meidän laivassa vaan yksi kapteeni, on meidän armeijas vaan yksi kenraali. On meidän firmassa vaan yksi toimari, on meidän koulussa vaan yksi rehtori. Se yksikin riittää, hei, se on sen arvoista. Sinä ystävä, joka katsot tätä, jos et ole Jeesuksen oma, anna elämä tänään Jeesukselle, koska se varmasti kannattaa, sillä antamalla elämän Jeesukselle, sinä pelastat sielusi iankaikkisen elämän. Halleluja, tämä on Jumalan totuus. Aamen. Amen. Näin se on. Se on myös hänen suunnitelmansa. Kyllä. Kaikilla on yksi ainoa yhteinen määränpää, jossa erimielisyydet ei kiinnosta vähäkään. Kun puhallamme yhteen hiileen, ilmi liekkiin leimataan tuli hengellinen. Kun keskitymme Kristukseen, rakkaus Jumalan roihua leviää yli koko maan. Kuitenkin pääasiat on pääasioita ja sivuasiat on sivuasioita. Se mikä on tärkeetä on tärkeetä. Ja mikä on nysväystä on nysväystä. No veli, tämä on otollista aikaa keskittyä herra. Ethän sä kuulu jengi, jota ei kiinnosta pätkää vertaa. Messia tulo on lähellä ja soundit kohilla. Ota kädestäni kiinni, et halu olla omilla. On lämpimämpää elokuvaa joku, jolle kyynelinsä vuodattaa. Avilon me ajoitetaan kokonaan, koska keskitymme oleelliseen hyvä tekemään. Ilo sanomamme julistetaan idästä etelään. Rakkaus Jumalan meidät yhdistää, toisiamme tukien yhdessä edetään. Ei liekkiä päästetä sammumaan, vaan viedään Jumalan valo tähän maailmaan. Veljet, sisaret, kun Jeesus